nyt on videokuvaus. Tärkeintä nyt saada on niin suuret voitot nauhalle. Jep. Kämpitään koko peli, otetaan se yksi killi sieltä lopussa. Aina. Mennäänkö me nyt tähän heti ja välittömästi? Vaikka. Ihan lovestos noin. Tulee nyt tähän mun päälle. Hyvä. Ei se oo hirveä hyvä. Antaa noitte nyt tappaa. Mennään vastaan. Jos ne on siellä ylhäällä, niin mennään vastaan. Mennään johonkin tohon. Nyt mennään, kato vauhilla, niin. Mä laitan UAV. Jup. Requesting recon at this time. Joo, siellä näkyy 4 tyyppiä. Ei. Kaikki on siellä varmaan. Tossa on lähin. Airspace to crowded. Okei, siinä näkyy 3 kaverina sotii. Yksi tappo. Meidän vasemmalla on savui. Vaitti. Tuolla on yksi kaveri vihreässä, niin merkkaa vaan. Niit menee tuolla keltaisessa. Joo. Joo, täällä pomppi 2 meni alas. Moving here. Se on 2-1, se yks äijä on täällä. Täällä näin. Enemy movement. Tämähän oli helppoa, kun lapsen lyö taas. Tämä oli kyllä helppoa. Mä katson. Me ei tehty mitään. Käytiin hakee sen vitun yksikin. Ne. Enemy movement. Kato miten hieno kamo mulla. No oho. Siis ei, siis muutenhan mä en myös osunut. Noin.